3. päivä, tästä se lähtee. Sami Jaakko on kuskina. Meikäläinen on pelkääjän paikalla. Todellakin pelkäämässä. Ja hei, tosiaan startattu. Meillä on tätä niin kohde löytyy tästä. Huikea juttu. Eli meidän pitää alkaa vääntelemään lumiukkoa. Mitä? Lumiukkoa. Meidän pitää vähän soveltaa. Meidän pakko tehdä jostain risukasasta joku lumiukko. Ei Kaukko, vittu me mennään jäähallille. Siellähän ne aina sitä lunta kerää jäältä. Me tehdään ihan vitunmoinen lumiukko, ihan aito lumiukko. Me tehdään ihan vitunmoinen lumiukko. Ice Challenge samalla. Niinpä. Kyllä me keksitään. Hei, tästä tulee hyvä juttu. Kyllä. No niin. Elikkä lumiukko piti tehdä, niin me etettiin jäähalli. Jäähallissa on aina lunta. Kyllä. Katsotaan. Ja nyt on semmonen jännä juttu. Meidän nyt katsotaan, että millä tavalla... Millä tavalla niin Sami Jaakko hoitaa tätä homman ruotsiksi. Eli kysytään nyt, että missä on jäähalli. Joo. Hei. Annukan ishalle. What? Ishalle. Ishall? Ja. Det så spör han i kassen. Ja, okej. Då vet jag. Ja, tack så mycket. Se ei mennyt ihan putkeen. Homma jäi siitä kiinni, että Sami Jaakko oli liian hyvä puhumaan ruotsia. Katsotaan. Eli nyt mennään kassalle. Kassalle vähän. Ei pitää ostaa niitä rotskupatakoita sanoa. Sitäkin vielä. Noniin. Ja, bra. Finns det någon ishalle? Ishalle? Ja, där ja, du ska köra dit. Ja. Kör du tar höger här. Ja. Och så tar du nästa upp till vänster. Ja. Så rakt och sen vänster. Ja, men lite bort här så upp till vänster. Ja, ja. Och då... Är det genast nästa korsning eller? Ja, Ja. nästa. Det är bara 15 meter bort här. Ja. Då följer du skylten till Nordsätervägen. Ja. Du kryssar första i gatan och så går vägen sån. Ja. Och så kommer du upp dit. Hvis du ser rätt upp där så ser du hoppbacken. Okej. Han ligger rätt nedanför hoppbacken. Okej. Är det någon, vad heter det? Skylt eller någonting bara, så heter det här ishallen? Något skylt? Vet du, om vi kör dit? Jag tänkte det står Olympiaparken. Okej. Men både Kristinshall Ja. och Håkonsson ligger helt in till vägen. Ja. Så står du ser där. Okej. Hej, tack ska du ha. Tack. Sehän meni ihan mahtavasti. Sehän meni ihan sikailuksi, mä en tiedä yhtään mitä mä puhun. No mutta... Sehän riitti. Mä tarkittiin tarkemmin. Olympiaparkki. Näihin tunnelmiin, näihin kuviin juuri niin. Eli nyt on selvinnyt missä on jäähalli, ainakin Sami Jaakolle. Mä en tajunnut yhtään mitään, mutta ei se mitään, sillä... Siis mun on pakko sanoa myös, että mäkään en oo ihan hirveästi tajunnut. Mut se näytti tonne ja tonne. Se kuulosti hauskalta, että millä tavalla se esitti se asia, mutta mä en ymmärrä. Se on munkin mielestä. Nyt kun sä lähdit pois tosta, niin se vielä kyseli tästä autosta jotain, niin mä ymmärrän mitään. Kun mä puhun vähän niinku Norja ja Ruotsia se. Noniin, jatketaan matkaa. Ei! Eli me jätettiin auto tuohon parkkiin ja löydettiin täältä sitten halli, mutta ei ole mitään tietoa, että miten me päästään. Tuolla on ainakin joku pelaa jääkiekkoa tuolla seinällä, mutta... Mäkin katsoin, että tuossa on suksi. Kyllä jotenkin tuonne päästään. Ihan oikea halli ainakin. Katsotaan miten käy. No niin, eli Fefe-pojat oli keksinyt ylläri tämän saman jutun. Ja me nyt tehdään silleen, että me lainataan sankoa täältä, näin me roudataan se tonne Kukkulalle ja otetaan sieltä semmonen maisemakuva, missä on meidän tekemä. Sen lisäksi me käydään sen jälkeen kaupassa ostaa yksi porkkana, koska lumiukolla pitää aina olla porkkana, niin jonka Joel sitten syö lopuksi. Ham! Näihin tunnelmiin. Noniin, nyt on löytynyt. Paikka! Siinä on meidän tausta. Tässä on toinen tausta. Tässä on meidän työvälineet.
Miten tää Coca-Cola liittyy tähän? Mulle tulee jano, kun me tehdään tätä. Tätä mitä tästä tulee. Lillehammer, kumipallo 4000. Ensimmäinen tehtävä tällä reissulla, rakenna lumiukko. Vittu, me tehtiin niitä 2. Siinä ne on. Ja mikä taustalla näkyy Lillehammerin tavallaan virssan pylväs. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa, mutta mun oli hieno sanoa noin. Ja eli Lillehammerhan tunnetaan 94 vuoden olympialaisista. Ja tossa on nyt se tavallaan monumentti, joka me ollaan yhdistetty. Siis nyt tässä näihin. on se monumentti. Niin, siis tää on nyt. Se menee kuulemma museoon täällä näin. Kyllä, aivan mahtavaa. On se hienon näköinen. Tyylikästä.